Mikä oli tuomio? Aika paha. Mitä se tarkoittaa? Tarkoitti sitä, että sanottiin, että mulla on syöpä. Ja vakavemmasta laadusta. Ja on hoidettavissa, mutta tulee olemaan aika iso muutos elämässä. Minkälainen ennuste on nyt tässä vaiheessa? No se on nyt hyvin vaikea vielä tässä vaiheessa kenenkään sanoa mitään. Mä nyt tietysti pidän peukut pystyssä ja toivon, että menit parhaiten päin, että tästä selviäisi hyvin. Ja kyllä mä uskon, että tuu pärjäämään siinä. Sä sanoit Ilta-Sanomassa aika dramaattisen lausunnon, että laulut on nyt laulettu. Oliko se sen hetkinen moodi vai oliko se lääketieteellistä faktaa? Se vähän riippuu, miten tulee noi myrkyt ja sädehoito tehoamaan. Että jos ne ei tehoa sillä tavalla, kun toivotaan, niin silloin pitää tehdä jonkunlainen leikkaus. Ja siinä vaiheessa ilmoitettiin, että voi olla toi lauluura loppu. Koko elämä niin kuin pysähtyi sillä hetkellisesti pysähtyi silloin. Ja silloin mä luulin, että se pysähtyy loppuelämäksi, mutta niin kuin ollakaan, niin se, että ei pysty enää laulamaan, tuntui aika toisarvoiselta asialta oikeastaan. Että mulla oli niin kuin huomattavasti niin kuin enemmänkin oli tällaista huolta omasta perheestä ja lapsista, vaimosta, niin nämä oli mulla päällimmäisenä mielessä. Sitten oli tietysti oma kuolemanpelko oli hyvin konkreettinen. Se oli siis tietysti, mutta se, että mulle ilmoitettiin, että laulu on loppuun, mä sanoin, että jaha, vai niin. No niin, jatketaan, katsotaan, miten mä pääsen tästä eteenpäin. Mulla hoitojen alettua niin heittäydyin täysin mua hoitavien ihmisten käsiin, että annoin ihan menkö minne vaan, niin mä pysyn pystyssä ja tulen teidän perässä ja teen just sitä, mitä te sanotte. Että mä olin todella, tunsin olevani ja halusin olla täysin oppipoikana ja tehdä Prikulle just se, mitä multa vaadittiin. Ja se osoittautui noin henkisesti hyväksi päätökseksi, koska mä kävin läpi kaikki mun pelot ja kaikki mun angstit myöskin, tällaiset niin kuin, ajatukset, jotka nyt ihminen käy läpi, kun tulee tällainen elämää pysäyttävä tilanne. Ja mä selvisin niistä yli sillä tavalla, että mä pääsin jaloilleni noin niin kuin henkiseen puolella sillä tavalla, että mä löysin esimerkiksi toi kirjoittamisen ilon. Mä aloin kirjoittamaan tällaista blogia, eli tällä minun ystävälleni Aiville Floridaan. Mä aloin kirjoittamaan tällaista kirjettä hänelle mun olotilasta ja se, että siitä kirjeestä tuli blogi oli oikeastaan, se oli mun päätös, että mä teen niin kuin ikään kuin yhdelle ihmiselle kirjoitan sitä kirjettä. Ja vaikka mä tiesin, että siellä on satoja ihmisiä lukemassa sitä samaa kirjettä, mutta se oli huomattavasti helpompi, kun mä niin kuin ajattelin näin, että mä kohdistan sen yhdelle ihmiselle, niin mun ei tarvitse miettiä niin kuin muita. Mun meni tosi pitkä, mun meni joku 6 kuukautta siitä, kun mä aloitin, ennen kuin mä sain tietää paljonko sitä oli käynyt ihmiset lukemassa. Ja silloin mulla tuli vähän rimakauhu, kun mä kuulin, että 150 000 ihmistä oli käynyt lukemassa ne kirjeitä. Että kyllähän mä nyt sen tiesin, kun mun isä oli, mulla oli pahimpia paikka oli se, kun mä olin ensimmäistä kertaa ottamassa sytostaattihoitoa, niin mä joudun samalle osastolle, missä mun isäni oli menehtynyt 2000-luvun alussa. Mun isällä oli tällainen imusolmukas syöpä ja silloin mä kyllä tunsin olevani pieni ja poloinen ja oli tää itsesääli valtas mut niin täydellisesti, että en mä voinut muuta kuin itkeä, kun mä olin varma siitä, että tää on mullakin meno, kun mä menen jopa sama kerros, missä mun isä on sama osasto. Mutta siellä sitten valopilkahdus näkyy siellä käytävän päässä, kun mulla tuli sairaanhoitaja tuli ja istui viereen siinä samassa sängyllä ja sanoi, että
nyt Riki kerrot ihan ensin kaikki susta itsestäsi. Ja siinä meillä oli 2 tunnin sensitive training ja mä niin kuin annoin tulla kaikki, mitä mulla oli sisällä. Ja kerroin mun joka ikisen ongelma, niin kuin ikään kuin mukaan ongelma ja miksi mulla on niin huono olo ja niin päin pois. Ja mulla oli hyvä kuuntelija siinä vieressä ja sen jälkeen mulla tuli semmoinen hyvin lämmin olo. Hyvin lämmin olo täällä. Mä huomasin, kun tää sanoi mulle, että hoitaja tää sanoi, että me ollaan kuule Riki ihan sua varten täällä näin, että ei sulla ole mitään hätää enää tästä eteenpäin. Niin mulla tuli semmoinen rauha päälle, että täällä ihmiset ihan oikeasti niinku välittävät musta ja että mä en tunne olevani yksin enää. Siksi meidän hallitus on päätynyt siihen, että me vuosittain luovutamme tämmöisen kunniamaininnan, kunniamerkin sellaisille henkilöille, jotka tuovat esiin positiivisella tavalla syöpää, positiivisella tavalla syövästä selviytymistä ja ovat niin kuin henkilöinä mukana edistämässä tätä syöpään liittyvää tietoutta ja merkkejä siitä, että voidaan selviytyä tai jostain muusta tällaisesta merkittävästä asiasta. Ja mulla on nyt sitten ilo luovuttaa tämä merkki Riki sulle. Ja tässä lukee, että taiteilija Riki Sorsa. Tämä huomion osoitus annetaan teille avoimesta esiin tulostanne sairauden yhteydessä. Esimerkkinne ja rehellinen esiintymisenne on lisännyt ihmisten tietoa syöpäpotilaan hoidosta ja arjesta selviytymisestä sekä antanut voimia ja toivoa muillekin syöpäpotilaille ja heidän läheisilleen. Tosiaankin niin varmaan tuhannet ja tuhannet ihmiset on seuranneet sun blogia ja kaikkea tällaista ja oot tullut positiivisesti tämmöisenä selviytyjän niin kuin selviytyjä-esimerkkinä ja antanut ihan oikeasti uskoa monille syöpäpotilaille. Vaikka sulla on ollut tosi vaikea tauti ja vaikeat hoidot ja sä oot silti selviytynyt niistä hienosti. Eli Suomen syöpäpotilaat ry puolesta mulla on kunnia onnitella sua tästä. Kiitoksia. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Millä tuntui ajatella, että semmoinen niin kuin rakas työväline, eli sinun kohdallasi lauluääni katoaa? No, 3 vuoteen ensimmäistä kertaa lavalla elämä voittaa sittenkin joskus. Kiitos siitä. Hyvät ystävät, Riki Sorsa. Jo matka muuttuu haukka käy kotoa taivalta. Jo matka muuttuu haukka käy eikä saattajainen.